tapauksessa, missä oli 60 osanottajaa tuolla uusmaalaisella osakunnalla 50-luvulla. Minä olin yksi, joka hävisi isälle. Ja isäsi hävisi yhden pelin 60 vastustajasta. Muutama tasapeli kyllä oli, mutta tätä kaveria auttoivat muut. Niin olisi kiva tietää, onko yhtään aavistusta, mitä isä, jos olisi Eero Böök tiennyt tämän, mikä oli häviön syy. Ei aavistustakaan. Niin, tämä oli noloteko tietysti näiltä kautta. Mä näin sen muutaman pöydän takaa vaan. Että aina kuiskas, kun isä oli selkä pitemmällä, se oli hirveän iso rinki siellä, kun oli kuska. Kai siitä joku meteli olisi tullut, jos isä olisi tiennyt tämän jälkeenpäin. No, vaikeita sanoa. Niin, tällainen tapaus vaan oli, että eikö se ole aika hyvä tulos, kun yhden häviää 60. Se on ihan demokraani. Voidaan hyväksyä, joo. No niin, ei muuta. Se jäi mulle mieleen. Voi olla, että Böök ei ollut huomaa vinaa. Venäjällä mene mitkä. Kerro nyt, kun sä oot ollut ainoa, joka on sotamustoja, on Eero-Pöökmässä. Sä olit Lapissa hänen komennossaan. No joo, ei mulla nyt mitään kummempaa ole, mutta se, että Eero Böök hän palveli silloin, oliko se, koska isä oli sotaväessä, oliko se 31 vai? Hän oli vasta katossa, hän meni armeijaan 35 kesällä. No niin, no joka tapauksessa. Ja pioneerikomppaniaan. Minähän olin myös pioneerijoukoista jatkosodan aikana ja mä juttelin isän kanssa usein, kun meillä oli sama vääpeli, mikä hänellä oli silloin rauhan aikana ja sitten jatkosodan aikana semmoinen jääkäri Vänrikki. Hän oli komppanian vääpeli silti, vaikka hän oli Vänrikki, semmoinen Penttilä-niminen. Niin tämä oli erikoinen siitä tämä vääpeli, että se haki meille silloin alokasaikana viinaa. Upseeri kerholta, kun vähän maksettiin tälle vääpelille, että se isän kanssa juteltiin siitä, että ei mulla kummempaa siitä, että aika erikoisia tyyppejä. Vaikea vääpeli teillä oli. Niin, mulla ei muuta siitä. Kumpi ne viinat joi. Niin.